Oikein mukavaa tiistai-päivää. Tuloskausi jatkuu ja seuraavana jutellaan UPM-10, joka julkaisi kuluvan vuoden toisen vuosineksen tuloksessa tänään aamulla. Tulos oli heikko ja se oli merkittävästi markkinaodotuksia heikompi. Jos katsoo vertailukelpoista liikevoittoa, niin se jäi noin puoleen ennustetusta. Selluliiketoiminta vastoi odotuksia painui miinukselle ja muutenkin niin kyllä tuon varastosopeutuksen ja talouskasvun hidastumisen vaikutukset oli toisella neljänneksellä huomattavasti arvioitua suuremmat. Tuloksen negatiivisin asia joka tapauksessa, ja kun nyt vaikka ottaa huomioon sen, että kuinka paljon raportoitu tulosia ja odotuksista, niin yhtä kaikki se tuloksen negatiivisin asia oli se, että tämä Loinan biopolymeeri ja biokemikaali tehdas, niin sen käyttöönotto viivästyy merkittävästi. Eli nyt sen arvioidaan olevan tuotannossa vuoden 2024 loppuun mennessä, kun aiemman arvion mukaan tuotannon oli määrä käynnistyä vielä kuluvan vuoden loppuun mennessä. Ja yhtiö myöskin nosti useammalla 100 miljoonalla eurolla arviota kokonaisinvestoinnista Loinaan. Kuluvan vuoden toiselle puoliskolle ennustetaan samantasoista tai paranevaa operatiivista liikevoittoa, kun vertailukohtana on kuluvan vuoden ensimmäinen vuosipuolisko. Meidän arvio on se, että kyllä odotukset UPM:n kuluvan vuoden tuloksesta laskee merkittävästi. Tämän tuloksen seurauksena laskee jo senkin takia, että tuo toisen vuosineljänneksen tulos jäi niin paljon markkinoiden konsensusennusteista. Ja pidemmällä aikavälillä niin seuraavaksi katseet kiinnistyy Loinan etenemiseen ja toki myöskin siihen, että mitä tuolla markkinoilla tapahtuu, että missä vaiheessa tuo varastosopeutus alkaa hellittämään ja missä vaiheessa sitten toimitusvolyymit nousevat nykyistä korkeammalle tasolle. UPM:n osalta monesti puhutaan osingosta ja ihan syystäkin. Yhtiö on edelleenkin hyvin vakavarainen, mutta kyllä toisen vuosineljänneksen tulospettymys ja se, että kuluvaa vuotta koskevat odotukset tulee laskemaan, niin myöskin nostaa epävarmuutta vuoden 2023 osinkoa kohtaan. Se, että mitä tasoa se on, niin sitä voi katsoa sitten meidän arviota niin lähiaikoina julkaistavasta tulosraportista tai tuloskommentista. Tässä UPM:stä kaikille oikein mukavaa tiistaipäivän jatkoa. Kiitoksia. Hei!